kaamea krapula, kaamea on krapula, kaamea krapula, kaamea on krapula, kaamea krapula, kaamea on krapula, Haisuli, Haisuli! Haista itse! Tiesitkö, että tulin juuri salilta? Olen elämäni kunnossa ja sinulla on krapula. Nyt lähden ostamaan lisäravinteita. Ei vittu mikä ehvertti! Nyt on kuukauden protskut ostettu. Mikä vittu sinä olet? Päivää, minulla on viikset. Onko sedällä aidot? Totta kai ne ovat. En usko. Ja paskat. Tämän talon muulit taitavatkin olla vähän hidasjärkisempää sakkia. Muistan, kun ammuin tuollaisen samanlaisen hipin pihaani vuonna 1962. No älkää nyt repikö persettänne, hyvä herrasväki. Ei meillä ole peppua. Kuulehan lumiukko, siinähän se vitsi onkin. Mitäs me tälle viiksiniekalle keksitään? Turpaan vaan täysillä. Kuinka julkeatte? Oi voi, ja minä, joka olen viisinkertainen viiksiniekkojen mestari. Voi jumalauta, sinäkö olet se saatanan karvakeisari televisiosta? Voi pojat, olen ollut kaiken karvaisten kannassa 3 kertaa. Ja sinulla, poika, ei muuten ole pallin karvaa kehossasi. Nyt tuntokarvani kertovatkin, että tulee kohta turpaan. Sen pituinen se. Ei muulipakoha sellaista löydy, hei muuli.